もういっか。もいもい。Terve. Ehkä Tanja voi olla siellä. Moikka. Mukavaa keskiviikkoiltaa. Terve. Moi moi. Resa, Vilma. Siellä on Maureen. Moikka. Jadam, heippa. Santalpa, moi moi. Moi Maureen. Moi Hupitäjä. Mitäs kuuluu? Tervetuloa. Kiitos. Missä kaupungissa sä olet? Oiti. Oitissa, joo. Yes. Onko Oitissa lunta tänään? On kyllä. Okei, no niin, hyvä. Tervetuloa. Siellä on user ja monta numeroa ja Raja myös. Siellä on Sippioliina, King, Elsa. Moikka. Oliko Kävin Oitissa tänään? Ei, mä olen tällä hetkellä Espoossa. Espoossa, okei. Okay. Täällä on ihan vähän lunta, ei paljon. Vähän viileä, mutta ei tosi kylmä. Moi Ismail. Moi Pä. Mutta Oitissa päädyin runta. On paljon, okei. Okay. Teetkö lumitöitä? Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Hyvä. Siellä Sankalpa kysyy, miten voit tehdä puhekielen hyväksi, niin siihen on ainakin yksi hyvä keino, yritä puhua tosi paljon aina, kun sulla on joku kaveri, jonka kanssa voit puhua. Ja myös jos tykkäät katsoa televisiota tai YouTube-videoita, niin myös niiden kanssa voi puhua. Okei. Okay. Mut hei, tänään mä näytän tähän, kun tuolla ylhäällä on tällainen häiritsevä teksti, jota mä en osaa ottaa pois. Mut tänään me treenataan numeroita ja päivämääriä. Hyvä. Joo. Hyvä Ismail, jos haluat oppia suomea, se on hyvä juttu. Nyt voidaan vähän treenata ja kysyn, sä voit Maureen vastata ja kaikki siellä chatissa voitte vastata chattiin. Mun kysymys on, mikä numero? Mikä numero? Ja mä näytän okay. numeroita. Niin... Yksi. Se on yksi. Mikäs tämä on? 9. Se on 9. Joo. Katsotaan, haluatko sieltä joku toinenkin tulla mukaan tänne keskustelemaan. Se on 9. Mikäs tämä numero on? 12. Kyllä. 12. Joo, tervetuloa mukaan ja kiitos. Kiitos kaikille. Mikä numero tää on? 16. Hyvä, sä tunnet numerot hyvin. Onko numerot sulle helppoja, kun sä menet esimerkiksi kaupunkiin? Joo, numero minä mielestä helppoa minulle. Joo. 22. Se on 22. Kyllä. Mikäs tämä on? 34. Mehumatti, mun puolesta sä voit tulla tänne. Mä yritän kutsua, mutta en tiedä, näettekö. Jos mä onnistun teidät kutsumaan, niin tervetuloa mukaan. Katsotaas. Mitä vielä saa? Joo. Mut sä näit äsken Maureen, kun sä tulit, niin sä näit, kun mä kutsuin sinut. Joo. Joo. Katsotaan, jos mä onnistun tuolta hakemaan lisää väkeä. Joo, tässä oli. No niin, Laki, tervetuloa. Moi, Laki. Mitä kuuluu? Kiitos, mulle kuuluu tosi hyvää. Mitä sulle kuuluu?
mitä kuuluu laki. Joo. Hyvä, no niin. Tiedät, no. Joo, hyvä. Good. Se on hyvä. Mikä tämä numero on? Minä? Joo, jos tiedät, sano vaan. Sä voit Maureen auttaa. Joo, 34. Se on 34. Mikäs tämä on? 45. No niin, hyvä, hyvä. Joo, Jadam, toi on tosi tavallinen juttu. Vaikka osaa jo ihan paljon suomea, niin joskus numerot on vaikea. Joo, joo, ja numero on tosi vaikea kyllä. Niin, alussa voi olla, että nämä perusnumerot ok, mutta kohta katsotaan lisää vähän erilaisia tehtäviä. Mikäs tämä on? 57. Kyllä, hyvä. Entäs tämä? Moi. 62. Mitä kuuluu kaikille? Hyvä, kiitos. Entäs sinulle? Kaikki hyvin. Tervetuloa. Oletko CC Max? Joo. Joo. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Nikmedin ja toinen nimi on Sisi. Joo. Se on ehkä helppo sanoa CC, koska se näkyy tuossa. Dandy Kolla. Joo. Tervetuloa mukaan. Mikä numero tää on? Kiitos paljon. 63. Just näin päin, kyllä. 7 ensin, joo. Okei, Karo. Ihana kuulla. Mikäs numero tämä on? 88. Kyllä, joo. Katjuska, hyvä. Numerot on helppoja ja mennään kohta eteenpäin, niin näette sitten vähän ehkä vaikeampia juttuja, mutta katsokaa vielä tämä. Mikä numero? 91. Se on 91. Hyvä. Vähän isompi numero. Mikä tämä on? 130. Se on 130. Hyvä. Mä Katjuska, mielelläni otan sinut mukaan tänne, mutta mä en näe mistään, mistä mä voisin päästää sinut sisään, mutta katsotaan, jos se tulee myöhemmin. Mikäs tämä on? 290. Joo, kyllä. Entäs tämä? 302. Kyllä. Tosi hyvin osaatte numerot, kyllä. Hienoa. Vähän isompi numero. 956. Joo, 956. Joo, hyvä. Kiitos Alisha, sä kirjoitat myös sinne chattiin. Tosi hyvä. Ajatelkaa ja vastatkaa myös itse siellä, vaikka et olisi tässä mukana. Vielä isompi numero. Mikä tämä? Joo, 2. 1700. Puhu vain. Okei. 1743. Kyllä. 1700. Ja jotkut tykkää sanoa tuohon 1000, niin ei suomeksi. Se on ihan niin kuin sä sanoit. Sä sanoit ihan oikein. 1743. Se on hyvä. Ai painat ukkelista. Kokeillaan. Mä kokeilen painaa. Mutta sun pitäisi, miten mä saan siitä? En mä tiedä, kuule Katjuska, miten mä saisin sut. Mä yritin painaa ukkelista. Joo. No tässä on vielä isompi numero. Kyllä. 2500 ja 400. Ei, 2002. Kyllä,
Kyllä. 12 000 ja sitten sadat. 422. No niin, hyvä. Yhdessä onnistuu hyvin. Joo. Joskus tuolla näkyy, nyt mä näen, siellä tulee semmoinen kutsu, niin mä pystyn jotkut liittymään, mutta voi olla, että jos et seuraa vielä meitä, niin ehkä mä en sitten voi kutsua sinua. Nyt on vielä isompi numero. Mikä tämä on? Voi voi. Meiluna 300 ja 400 miljoonaa. 5 miljoonaa. 5 miljoonaa. 300 000 ja 444. No niin, bailo. Kiitos. Kiitos. Nyt oikein. Hyvä. Hyvä. Bravo. Okei, nyt tämä lista on valmis. Ja kysymys oli, mikä numero tämä on. Tietysti me voidaan puhekielellä laskea esimerkiksi. Mites lasket? Puhekieli laske. Kolmes, neljäs. Oikein. Viidis, kuudis, Joo. Sä lasket nyt järjestysnumeroita, mutta voi laskea ihan näin. 1, 2, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kyllä, 10, joo. Ja sitten vielä esimerkiksi lapset laskee näin. 10. Voi laskea puhekielellä nopeasti. Hyvä. Okei, no sit mä kysyn teiltä ihan kaikilta myös siellä chatissa. Mikä sun kengän numero on? 40. Hyvä, okei. Entäs Laki, mikä sun kengän numero on? 44. Okei, 44. Joo, entäs CC? 42. Okei, 42. Joo. Entäs Bailo? 46,5. Okei, joo, ja siellä on 38 on jollakin. Mullakin on 38. Siellä on. Sä voit kirjoittaa sun kengän numeron sinne ja voit miettiä, osaatko sä. Okei, 42, 37. Hyvä. Hyvä. No sitten mun talon numero, tämä missä mä asun, niin mun talon numero on 10. Mikä sun talon numero on? Mauri, mikä sun talo on? Joo, minun numero on 15. B15. Joo. Entäs Laki, mikä sun talon numero on? Okei, 74 ja siellä oli jollain 20, mä näin jonkun. Okei, ja ikä on 23. Hyvä, talon numero 34. Joo. Mikäs? Onko vielä? Joo. 105. On. 105. Joo. Mitä sä sanoit, Bailo? 105. 105. No niin, hyvä. All right. No sitten vielä numerokysymyksiä. Kuinka
vanha sä olet tai kuinka vanha sun äiti, isä, mummo, pappa, tytär, poika, joku henkilö. Mä? No en mä kerro. Mun tytär on 31 vuotta. Entä sä? No niin, selvä. Maureen, kuinka? Joo, no, minun äiti. 60 vuotias. Joo, sulla on nuori äiti. Sä olet varmaan itsekin nuori. Joo, siellä on 67, 58, 38. Mä luulen, siellä on äiti. Voi sanoa, että mun äiti on mun poika. On okei, okay. Mun tyttö on 18. No niin, hyvä. Sulla on täysi-ikäinen tytär. Ja joo. Iidin äiti on 60 vuotta. Okei, okay. Joo. Mä yritän, Katjuska, katsoa, mistähän mä sen löytäisin. Voi voi. Jos mä en nyt onnistu, niin sit ehkä seuraavalla kerralla onnistun. Mä en vieläkään näe. Laki, entäs kuinka vanha sä olet tai joku sun ystävä tai sukulainen? Alisha, sun poika on 1-vuotias. Joo. Entäs CC? Minä. Vaikka sinä. Joo. 27 vuotta. Okei, 27 vuotta. Joo. Kyllä. Entäs Bailo? Mä oonkin 27 vuotta. Okei. Te olette siis samanikäisiä. Samanikäisiä. Yes. Kyllä. Joo. Hyvä. Hienoa, kiitos. No sitten katsotaan. Nyt me päästäänkin jo päivämääriin. Ja se on vähän vaikeampi juttu. Mikä päivä tänään on? Tänään on keskiviikko. Kyllä. Se ei ollut vielä vaikea, mutta mikä päivän numero on? Tänään on keskiviikko 4. joulukuuta 2024. Okei, joo. 4. joulukuuta, se on hyvä. Ja sä sanoit ihan oikein, kun täällä on numero, niin tulee joulukuuta. 4. joulukuuta. Joo. Suomeksi parempi sanoa 2024. Okei, 2024. Joo, sä osaat varmaan englantia, koska sä sanoit, niin kuin englanniksi voi sanoa 2024. Okei. Me sanotaan 2024, tai sä voit sanoa vaan vuosi 2024. Kiitos, opettaja. Se sopii. Ja Reetso kirjoittaa kommentti 2024. Kiitos. Joo. Hyvä, kiitos vastauksesta. No, meillä on juhlia. Meillä tulee juhlia pian ja nyt mä kysyn seuraavaksi. Anteeksi kaikille, koska mä menen pelaa jalkapalloa ja takaisin. Mene pelaa jalkapalloa. Joo, kyllä, koska kiitos, mä olen täällä. Oli kiva tutustua se. No niin, koska mä olen koulussa. No niin. Hyvää peliä sulle. No niin, kiitos paljon kaikille. Hyvä, kiitos. No hei, meillä on nyt viikonloppuna yksi juhla. Itsenäisyyspäivä. Mikäs päivä se on? 6. joulukuuta. Kyllä, 6. joulukuuta. Ja sä sanoit sen ihan oikein. 6. joulukuuta. Joo, kiitoksia. Ja hei, voitte kirjoittaa sinne chattiin myös. Opettaja, ota Jenny. Onko Jenny Jenny? Jenny? Max. Jenny, alua tulee paneeli. Mä ottaisin, jos mä saisin. Siellä aina joskus näkyy kutsu, niin sitten kun mä klikkaan, niin sitten hän pääsee. Okei. Okay. Olisi joku, Dutson,
Mä pääsen kutsumaan. Jeni, kutsu. Joo, mä en osaa kauhean hyvin vielä tätä kutsumista, mutta mä voin yrittää. Okei. Okay. Anteeksi, jos ei. Miten teillä kuuluu? Terve, Justson. Tervetuloa mukaan. Terve. Miten sä pääsit tänne? Lähetitkö sä jonkun kutsun sieltä? Mitä? Koska Dutson, mä näin, että Dutson siellä luki kutsu, ja sitten kun mä klikkasin kutsu, niin sit sä pääsit sisään. Joo, mä itse sä oot kutsunut mua, että sitten pääsin täällä. Joo, joskus se näkyy, joskus ei. En vielä ymmärrä, mistä mä tiedän, mutta joo, mä treenaan. No hei, lisää kysymyksiä. Milloin on jouluaatto? 24. Joo, se on melkein oikein. Haluatko joku kokeilla? Mikä se on? 25. Se on, ei, joo, se päivämäärä on. Joo, päivämäärä kuudis on. Ei, perjantaina minä muistan. Joo, mä kirjoitan sen päivämäärän tähän. 24. Joulukuut. Kyllä, se oli ihan oikein se päivämäärä, mutta 24. 24. 24. Joo, 24. joulukuuta on jouluaatto. Se on, joo, se päivä, kun tulee joulupukki. Tuleeko sun kotiin? Ei. Oletko ollut kiltti? Joulupukki tulee ja antaa lahjoja, jos on ollut kiltti. No, sit on tämä päivä. Tämä on seuraava juhla. Joo. Ensimmäinen joulukuuta. 20. Ensimmäinen tammikuuta. Mä en tiedä paljon, mutta mä opiskelin joka päivä suomen kieli. Modeli 1. Vuosi. Joo. Mahtavaa, Dustson. Sä puhut jo paljon. Mut hei, mikä tää kuukausi on? Tammikuu, ensimmäinen tammikuu. Uusi vuosi. Joo, ensimmäinen tammikuu. Joo. 2025. Just näin. Hyvä, kiitos. Se on uuden vuoden päivä ja ensimmäinen. Joo, uuden vuoden. Ensimmäinen tammikuu. Nyt tulee lisää. Siellä joku kysyi chatissa, että onko meillä samaan aikaan joka viikko tämä live, niin voi olla, mulla voi olla keskiviikkoiltaisin vapaata, niin voi olla, jos mulla on aikaa, niin kyllä. Mikä päivä tämä on? Päivämäärä. Mikä päivä? Kadetta. Toinen huhtikuuta. Joo, toinen on hyvä. Ja sitten mikä kuukausi? Tammikuu. Helmikuuta. Näin. Toinen helmikuuta. Entäs tämä? Marrasku. Kolmas marraskuuta. Marraskuu. Tammikuu, helmikuu, marraskuuta. Tai maaliskuuta. Joo. Kolmas maaliskuuta. Nätissä tulee, kiitos. Mä tulin Suomeen maaliskuuta 22. 22. maaliskuuta. Okay. 29. maaliskuuta. Joo. Oliko Bailo tasan vuosi sitten? Joo, 2 vuotta sitten jotain. 2 vuotta sitten, joo. Mikäs tämä on? Mikä päivä? Neljäs huhtikuuta. Se on neljäs. Helmikuu, maaliskuu, huhtikuuta. Kyllä. Neljäs huhtikuuta. Se oli oikein. Hyvä. Chatissa En muista, tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, kesäkuuta. Ei kesäkuuta. Toukokuuta. Viides toukokuuta. Anteeksi, oletko myös YouTubessa? Kuudes kesäkuusta.
Kuudes kesäkuuta. Kuudes kesäkuuta. Kuudes kesäkuuta, kyllä. Ja Bailo, joo, meillä on myös YouTubessa tunteja. Meillä joo. On... Tiedätkö? No, tiedätkö mitä? No. Kun mä aloitin ensimmäinen oppia suomen kieltä, niin mä aloitin siellä YouTubessa sun kanssa ja sitten... Ai. Ennen kuin muutan Suomeen ja sitten joo. Joo. Nyt kun mä tulin täällä, mä oon oppinut hyvin ja nyt aloitin myös opettaa suomen kieliä TikTokissa joskus. Voi kun hieno juttu. Laita kontakti, niin täytyy käydä katsomassa, mitä siellä on. Joo, mahtavaa. Yes. Kiva kuulla. Jatka, juu. Joo, hyvä. Hei. Joo, siellä Alisha jo kirjoittaa, että... No, sanokaa vielä joku. Mikä tämä päivä on? Seisimään... Tai... En muista. Seitsemäsi heinäkuuta. Kyllä, 7. heinäkuuta. Joo, aivan oikein. Ja tota, joku kysyi siellä meidän kanavaa, niin se on Imaran kanava YouTubessa. Se on ollut vanha kanava tämä. TikTok on uusi kanava. Mikäs tämä päivä on? Kadesi elokuuta. Kahdeksas. Buenaa, joku sanoi ihan oikein. Mikä 8. elokuuta. Elokuuta. Joo, 8. elokuuta. Entä tämä? 9. syyskuuta. Kyllä, 9. syyskuuta. Entä tämä? 10. elokuuta. Tai elokuuta. Ei elokuu. Lokaku. Lokaku. 10. lokakuuta. Vielä on kuukausi. Mikä tämä on? 11. marraskuuta. Marraskuuta. Ja vielä yksi. Mikä? 12. Joulukuuta. Joulukuuta. Joo, 12. joulukuuta. Hienoa. Kiitos. Jaksatteko vielä yhden? Mulla on oikeastaan 2 kysymystä. Tämä on vielä vähän vaikea. Onko teillä vielä energiaa? On, kyllä. Okei, muutama minuutti. Missä kerrosessa sä asut? Asun kerrostalo. Neljäs kerrostalossa. Hyvä. Joo, ja joku teistä sano hyvin on toisessa kerroksessa. Lyhyesti voi sanoa tuon mustan sanan tokassa kerroksessa. Ja kuka sano tämän? Oliko Maureen? Joo, neljäs kerroks. Tarkasti. Mitä? Neljännessä. Neljännessä kerroksessa. Okei, neljännessä. Mä asun myös neljännessä kerroksessa. Entäs Laki, missä kerroksessa sä asut? Joo, minä neljännessä. Neljännessä myös, okei. Okay. Sanotko Bailo jo? Viides. Hyvä. Tossa. Joo. Viidennessä kerroksessa. Just. Hyvä. Joo. Entäs Dustion, missä kerroksessa sä asut? Mä asun toisessa kerroksessa. Joo. Toisessa kerroksessa. Joo. Lyhyt versio on sanoa tokassa kerroksessa. Tokassa kerroksessa. Onko helpompi? Joo. Tokassa kerroksessa. Kyllä. Ekassa, ykkönen, tokassa, kakkonen. Tokassa kerroksessa. Netonen kerrossa. Joo. Ja katsotaan siellä
chatissa missä kerroksessa. Joo. Mä yritän hei kutsua kaikki, jotka mä näen täällä, että mä voin kutsua, mutta nyt mä en näe sellaisia, joita mä voisin kutsua. Mutta ehkä ensi kerralla sitten. Onko sulla lapsi? Joo, mulla on lapsi, 2 lasta. Mulla on lapsi. Joo. Onko hän koulussa? Ei, joo. Hän menee päiväkotiin. Joo, Dustjonin lapsi on päiväkodissa, mutta Maureen, sulla on lapsi. Onko hän koulussa? Kyllä, mulla on 2 lapsia. Mm-hmm. Millä ensimmäinen on poika, ikäinen. Mm-hmm. Asu itse. Joo, okei. Okay. Joo. Mm-hmm. Koulu valmis. Toinen on tyttö. Mm-hmm. Opiskelija sivuja. Okei, okay. Ei ole enää peruskoulussa, eli he ovat aikuisia lapsia. Ei Joo. ole enää millään luokalla. Joo. Kyllä. Mitäs Laki, onko sulla lapsia? Ei, minä sinkku. Okei, sä olet sinkku. Ei vielä lapsia. Joo, entäs Bailo, onko sulla? Ei, minulla ei ole lapsia. Mä olen yksin. Joo. Juu. No niin, mulla on sama tilanne kuin Maureenilla, eli mun lapset on myös aikuisia. Okei. Kiitos aikuisia. Joo. Yli 18 vuotta on aikuisia. Ja John sanoi, että on vaarallista olla sinkku, voi olla, että jossain vaiheessa tulee lapsia. Onko täällä joku, jolla on lapsi? Jos sulla on lapsi ja jos sun lapsi on koulussa, niin lapsi voi olla ensimmäisellä luokalla, toisella luokalla, kolmannella luokalla, neljännellä luokalla, viidennellä luokalla. Ja sitten tässä on lyhyesti ekalla, tokalla, kolmannella, neljännellä, viidennellä. Okei. Sä olet 9-luokalla. Hyvä. Okei. Siellä on, Hafilla on lapsi 3. luokalla. Joo. Ja monella ei ole vielä lapsia. Hei. Tässä viime vuonna mä olin 6. luokalla. Okei. Joo. Joo, aikuisten perusopetus. Pitkä sana 9. luokalla, mutta kaikki puhuu 9. Eli sä olit viime vuonna 9. Joo. Joo. Hyvä. Joo. Hei, kiitos tosi paljon, että olit juttelemassa tänään mun kanssa. Ja mulla on aikaa ensi viikolla, niin pidetään live samaan aikaan. Mutta ensi viikolla? Joo. Ei ole huomenna. Ei huomenna. Ei. Miksi ei huomenna? Huomenna. Joo. Tätä, miksi ei huomenna? Ei ole aikaa. Mutta no, ehkä ensi voi. Joo. Hei, ihana, kun olitte mukana ja olitte aktiivisesti keskustelemassa myös. Kiitos paljon teille ja nähdään. Kiitos opettaja. Kiitos. Moi moi. Onko sama moi, aika moi, opettaja? Moi. Ehkä. Ensi viikolla. Ehkä. Okei. Odotellaan. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Hei hei. Moikka. Hei moi. Moi moi. Thank you.